Sori, hei. Mä tulin niin nopeasti, kun mä vaan kerkesin. Täällä on kuulemma joku uusi myyttinen skini. Tänään me tosiaan hommataan meille mun toinen myyttinen skini ikinä. Katsotaan, kuinka kauan siinä menee. Viimeksi me pyöritettiin 33 kertaa, jos mä muistan oikein, niin me saatiin toi myyttinen skini. Kattokaa muuten, mitä mä sain lahjaksi. Täältä löytyy mun ensimmäinen spessu, jos mä muistan oikein. Ja tossa on ihan perus stampolkai. Näitä löytyy espanjalaisista katukojuista ilmeisesti. Kiitos paljon, hei Ansku, kun annoit nää mulle. Mä vaan pahoittelen, jos jotenkin kuuluu tuulettimen hurina tuo taustalla, mutta mun on pakko pitää sitä päällä, koska muuten mä oikeesti sulan. Mä ihan oikeesti sulan tänne muuten. Okei, jos te ootte lukenut näitä stampolkais-uutisia, koska kuka nyt näitä ei lukis, niin tänne on pamahtanut tämmönen ensimmäinen Celestial Stumbler, eli taivaallinen, tommonen ulkoavaruuden stumplaaja. Tää kaverihan näyttää sitten tältä. Se on vähän tommonen katkarapu, niinku en mä tiedä oikeesti mitä ihmettä tää on. Jos tätä johonkin pitäis verrata, niin se on aika lailla tähän orbittiin. Ja mä en tiedä, tää menee mun mielestä aika lailla samaan kastiin kyllä tän kanssa. Niin kuin näette, se on niinku tää orbit skini, mut sillä on vaan tommonen ihmeen rapu asu päällä. Tai en mä tiedä mikä toi on. Sillä on niinku ravu kädet ja sitten jonkun heinäsirkan siivet. Ja joku tuntosarvetkin löytyy. Tää on tämmönen kaveri. Tää nimi on Cancer, eli tää on niinku rapu Suomen horoskoopeissa. Joten kaikki rapugängiläiset siellä, joilla on horoskooppina rapu, niin jättäkää like videolla. Mä oon ite kaksonen, mä jään odottaa, että milloin tänne tulee kaksoskini. Ja ihan basic jutut checkataan, eli täällä on tämmönen tilanne, että 2% on se chance, eli noin 50 spinnillä se pitäisi tulla. Tää kaveri, joka meillä on tossa käytössä, tuli spinnillä 33 viimeksi, joten meillä kävi vähän parempi tuuri viime kerralla. Ois voinut mennä paljon huonomminkin. Ja tää tulee olemaan sitten meidän toinen myyttinen ikinä. Näitä nyt droppailee tänne pikkuhiljaa. Ton tyyliseen kulutukseen on parempi sitten niinku varautua, eli saattaa mennä tommonen 6000 kemiin. Mulla on nyt 800. Ei ihan riitä kyllä tohon, mutta katsotaanpa ihan läpällä tämmönen juttu. Me pystytään 6 kertaa spinnaan tota ilman, että me ostetaan mitään. Voisiko meillä käydä niin hyvä tuuri, että kun me nyt pyöritetään tästä 6 spinniä, niin se tulisi meille. Mä en tiedä, tää välillä on vaan tarkoitettua. 6 spinniä lähtee tosta ensimmäisestä 6 spinniä. Katsotaan. Jos käy ihan superhyvä tuuri, saadaanko me se heti ekan 6 spinnin kohdalla, olisi tosi siistiä. Todennäköisesti ei saada, joudutaan laittaa ostohousut jalkaan. Katsotaan kuinka käy. Toinen spinni lähtee, saadaan eeppistä. Oliko meidän ekakin spinni eeppinen? Mä en huomannut kattoo. Noni, come on, hei, kiusottelee edes vähän. Eikä, rare-settiä tulee. Okei, sitten taitaa lähteä 4. spinni. Mentiin aika nopsaa tänne pyörittelyyn. Maailma, pysä! Ei, no hei, siinä oli sitä jännitystä. Olisi ollut niin siisti saada se saman tien. Ja 5. spinni sinne, niin legendari, okei. Jälleen kerran harvinaisempi skini kuin mikä toi myyttinen on edes tuolta. Ja sitten vielä sieltä 6. rare. No niin, ei muuta kuin ostohousut jalkaa. Mitäköhän mä laittaisin päälle? Olisiko ne nää mun uimashortsit? Vaikka sit ihan vaan tämmöset pitkät housut? No en mä tiedä, mä menen ehkä näillä samoilla shortseilla, mitkä mulla nytkin on päällä. Ja nyt kun me mennään shoppailemaan, niin muistakaa taas se vastuullisuus. Älkää käyttäkö näihin gemeihin rahaa, antakaa mun tehdä se osio. Se on mun suositus. Mutta nyt täällä on paljon tarjouksia. Me voidaan oikeesti miettiä, mikä täällä on mielenkiintoisia. Musta tuntuu, että me tullaan ottaan täältä ehkä joku tämmönen. Tosta sais 10 3000 gemiä, joka on ihan jees. Ja tommosen uuden skinin. Toi on todennäköisesti oikeesti järkevin tällä hetkellä kaiken kaikkiaan. Joo. Ei kun mitä, täällä on samaa rahaa 4600 gemiä. Mä kyllä tartun tohon noin. Katsotaan, 4700 gemiä. Riittääkö se meillä nyt mihinkään? Okei, laitetaan tosta nyt 4 spinniä pyöriin. Meillä on sitten 10 spinniä pyöritetty. Katsotaan kuinka tässä käy. Pysähdyt! Hipipa! 7 spinnillä! Mä voisinpä mä pysäyttää tän duplikeittina. Wow! Nyt kyllä jysähti semmonen setti, että mä en osannut olettaa tätä. Come on, hei! Tää on tässä parasta. Nyt mulla jäi gemejä ihan hullun paljon tuleviin projekteihin. Come on, ei oo hetkeä käynyt noin hyvä tuuri. Sieltä se pamahti, kuulkaas. 7 spinnillä meillä on tommonen 4200 gemiä vielä. Voitteko te uskoa tätä? Siinä se on. Mikä onneen kantamoinen kävi. Tää on mun lemppariskiini kyllä nytten. Tää oli niin kiva, kun tää tuli niin nopsaa. Tää oli sen verran vaikuttava setti, että mennään hakemaan tällä 4 voittoa, niin me saadaan 350 voittoa kasaan. Sitten mä voin alkaa työstään seuraavaa spessua pikkuhiljaa. Okei, nyt alkaa voittomontage. Over and under finaali. Nää on aina tyylikkäitä voittoja mun mielestä. Eli katsotaan tosta noin reitti. Sitten lähdetään pomppimaan täältä näin. Todella tyylikkäästi potkulla. Tuolta meillä on kärkisiä. Ja sitten meillä oikeastaan onkin baana auki. Nyt vaan kaikki nappiin. Täältä näin tosta.
tonne, näin, oi että. Tää on kuin elokuvista. Ei voi oikeastaan muuta sanoa. Okei, mut sit tulee tiukka skapa. Tiukka skapa on luvassa. Taistellaan täällä nyt sitten monen tyypin kanssa. Ja kyllä me tää viedään. Se oli tiukka vääntö. Mut mä en hetkekskään luovuttanut. Alright, saatiin meidän ensimmäinen voitto todella nopeasti. Hieno voitto. 3-4-7 voittoa, haetaan vielä 3 lisää. Katsotaan tuleeko back-to-back voitto. Bot Bash, 1 on jo pois pelistä. Noniin, tänne näin keskiympyrään chillaileen aluksi. Meidän rapuskini, tää on ihan paras. Täällä on mahtava tuuri, kaikki menee nappiin aina ja jatkuvasti. Lyödään toi tosta noin, soro noos, eli moro. Ei se lähtenytkään mihinkään. Otapas nyt siitä uudestaan, mä otin sen nyt mun maalikseni. Mistä mä tuot, silläkin on nyrkkiä, se tulee lyömään mua kerran ja mä lennän kuin leppäkeihä, silleen se yleensä menee. Kokeillaan nyt aiheuttaa täällä hämminkiä. Se on parasta, kato kun alkaa pelkään sua, sit ne, aina kun sä meet niitten lähellekin, niin on ihan paniikissa. Wow, nyt mä aloin itelleni kyllä paniikin. Hei, tää on 1v1 situation, eikä ees oo 3 letkua vielä päällä. No nyt on, väistelläänpäs nyt tota, lyödään tuolta, ei tarvikaan lyödä. Lensikö se alas? Lensi. Back to back voitto. Let's go, pro gamer. Hienot tanssit siihen vielä. Ton kun opettelis ulkoa, niin olisi kyllä tanssilattioiden parta terä. On tää kyllä helppoa, kun on pro gamer. 348 voittoa. Mennään hakemaan vielä 2 puuttuvaa voittoa sieltä meille. Okei, pitäisikö ottaa 3. voitto putkeen? Ei pelailla mitään ylimääräistä täällä. Mitä mä nyt ylimääräisiä pelejä tässä yhtään pelaile? 4 voittoa ja suihkuun nukkuu. Space Race. Okei, katsotaan, näkyykö tuossa keskellä maali. Okei. Ei ole ainakaan keskellä. Okei, otetaan riskillä oikea reuna. Ei siinä ole kyllä mitään järkeä, jos se on vasemmassa reunassa sitten, niin olisi ollut parempi vaihtaa keskimmäinen polku. Jos me mennään rinta rinnan nyt vaikka tämän Serbian kanssa tonne noin, niin mä otan oikean reitin. Muuten mä otan sen keskimmäisen. Mennään muuten ihan ylivoimaisesti kyllä nyt sitten ensimmäisenä täällä, eipäs mennäkään enää, jos se nyt potkaisee, yritti potkaista. Okei, katsojat, mitä meidän pitäisi tehdä? Otetaanko keskimmäinen reitti? Se ei ole siellä, mä tiedän sen. Mitenköhän nyt kannattaisi tehdä? Missä se on? Mä uskon, että se on tuossa oikealla, mutta mä otan nyt keskimmäisen. Se on hyvä, että en ottanut oikeeta. Ottaako joku vasemman kaistan? Jos ottaa, niin meille käy huonosti. Ja sieltä! 3. voitto putkeen. Come on! Noniin. Se näkee tosiaan siinä alussa, jos se on siinä keskimmäisessä kaistassa, mutta se on aina vähän riskiä sit, jos sä meet oikealle tai vasemmalle. Sulla on tosi kauan. Jos mä olisin nyt mennyt oikeaan reunaan, mä en olisi voittanut tuota, koska mun olisi kestänyt liian kauan mennä sinne vasemmalle. Ja käydään hakemaan se viimeinen voitto. Katsotaan, tuleeko 4. voitto putkeen. Mikä tulee finaaliin, josta me ajetaan 4. voitto? Lava rush. Okei, kaiken pitää mennä nappiin. Tää on pitkä mappi. Mutta eiköhän me vielä toi karma saada kiinni. Ei! Toi hyppy välillä menee pilalle ja se valitettavasti, se oli siinä. Ehkä me, jos me onnistutaan näissä kaikissa oikoreiteissä, niin voidaan joku pieni chanssi vielä omata tähän voittoon. Eikä se pomppii tuolla jo. Voi himputti. Ei valitettavasti tullut voittoa tästä. Ai että, me saadaan hakea 350 voitto Block Dashista. On kiva hommata taas tämmösiä merkkipaaluja voittojen osalta. Meillä ei kyllä mitään chanssiä, kun tämmönen katkarapu vaan vilisee täällä menee. Lyödään tosta toi kumoon, sillä meni ihan pasmat sekasi. Tossa pitää olla tarkkana, noi piikit on tiputtanut mut ylivoimaisesti eniten tässä koko pelihistoriassa. 350 voittoa, mä näen ne jo sieltä tulevan. Tuhottiin tosta noin kaikki palikat, ettei kukaan voi hypätä suoraan niistä. Okei, enpä oo tolleen ylittänyt ne labyrinttiä. Voitetaanko ekalla labyrintillä jo peli? 1v1 tilanne ainakin. Joku siitä selviyty. Kattokaa sitä. Tästä se ei selviydy se kaveri. Se kaveri ei selviydy tästä, nimittäin ei! Lyödään sitä! Ei ottu! Voitettiin! Se meni todella pahasti pieleen, mutta tää on mun onnen skini kaiken kaikkiaan. Kävi tuuri skinin kanssa kaikilla tavoin peleissä ja sitten spinneissä. Se oli meidän juhlaottelu, se tuli Block Dashista. 1 kruunu lisää, 350 voittoa kasassa. 350 voiton kunniaksi ei voi muuta tehdä kuin laittaa tosta noita voittoja pyörimään, mitä äsken saatiin. Ja soitetaan We Are The Champions Queenilta. Kyllä te tiedätte, te voitte laulaa mukana, se on enemmän kuin sallittavaa ja suotavaa. Okei, se menee jotenkin niinku tälleen. Okei, kiitos paljon kun hei katsoitte tämän videon. Muista tällä like ja tilata kanava, jos sä tykkäsit tästä. Nähdään ensi kerralla. Se on moi moi.